Ootko lukenut jo sen Robinson Crusoe-selkokirjan? Se oli mulle ihan uusi tuttavuus. Joo, luin. Olin tosi yllättynyt, miten jännittävä se oli. Varsinkin kun se oli selkokieltä. Se oli helppoa lukea nopeasti ja pysyä kärryillä. Niinpä, ajattelen, että se Robinson Crusoe joutui ihan yksin autiolle saarelle, kun se laiva haaksi rikkoutuu. Se oli karmeaa, mutta samalla tosi inspiroivaa. Joo, luin. Olin tosi yllättynyt, miten jännittävä se oli. Varsinkin kun se oli selkokieltä. Se oli helppoa lukea nopeasti ja pysyä kärryillä. Ja sen yksinäisyys, se on se tarinan vaikein puoli. Miten ihminen jaksaa, kun ei ole kenenkään kanssa tekemisissä? Paitsi joidenkin eläinten. Sitten kun hän löysi sen perjantain. Se oli tosi iso käännekohta. Se teki tarinasta heti paljon inhimillisemmän. Perjantai ja Robinson, se näytti miten tärkeä ihmiselle on se ystävyys ja toisen ihmisen seura, varsinkin kun he olivat niin erilaisia. Ja se selkomukautus oli hyvä, koska ne selviytymisohjeet pysyi ymmärrettävinä. Muuten se Defoen vanha kieli olisi tehnyt siitä varmaan aika raskasta. Nyt se oli tosi suoraviivainen tarina tahdosta ja sopeutumisesta. Totta, se on ajaton klassikko, koska se kertoo perusasiat. Ihmisen kekseliäisyyden ja sen, miten me tarvitaan toisiamme, vaikka oltaisinkin maailman yksinäisemmässä paikassa. Aika hyvä kirjavinkki. Ehdottomasti. Nyt ymmärtää, miksi tämä on niin kuuluisa.